Terveisiä tältä järveltä. 20 avalla. 5 on kello ja luottelin tuossa jo puolenkymmentä paikkoa läpi. Tämä ehkä tämä 5 paikka niin tässä täkyy säpsää. Aloitellaan tuollaisella 7 puolikkalla. Hile, orka, sät, teilillä, SF45:llä. Tosi paljon on täkyä tässä. Ja oikeastaan tänään ei mitään semmoista mitä ihmeellistä teemoa ei oo tänään, että mä oon semmonen joo päivä kotona, niin ei oikein mitään, että kyllähän se kalalle pitää lähteä, että kovo tuulta näette, mutta vielä ei ainakaan tuuleksi, että emänelle lupasin kanssa, että jos ois vähän jotain kalaruokkoa tehnyt, niin jos muutaman kalan sais ahvenen kuhan. En montoa en tarvi. Muutaman voisin viiä tuossa tutullekin kyllä tietysti, jos niitä vaan tulloo. Esimerkiksi vaikka kuuhia tai sitten vähän jämpäkempiä ahvenia. Voin viiä. Mutta pistin stand-up jikipiä sen takia, kun tälle aamusta niin monesti tuossa pohjalinjassa on se kala aamulla. Niin kokeillaan tällä pohjalinjasysteemillä nyt. Ja kokeillaan sitten jossain vaiheessa, jos pistetään vähän kevyempiä jikipetyttä 6 rammasta, että pikkusen suohan sitä välivettäkin uitettua. Että. Mutta eihän siinä, täkyy säpsää joka puolelle ja aina kun rupeaa nousemaan, että on puolipiliiminen päivä tulossa. Kokeillaan. Miten se päivä topi tullessa? Venepiliikkiäkin voi jäkää kokeilusta syöhön luovulle. Katsotaan, onko sillä mittejä. Tuumalla. Semmoinen rentoutusreissu. Niin kuin nämä monesti minulla on. Että voin pitää sen järvelle, niin se on tärkeintä. Kuka kertaa sitä voin jättää kallokin sotkeutuu tuohon siimaan, kun paljon paikkoja käy läpi. Pistä kanava tilaksi ja jätä peukku videolla, niin minä rupean tästä haravaamaan tätä aluetta ja katsomaan, että onko tällä ahvenia tai kuhia. En ihan kerennyt mukaan. Tuossa olisi jo otettava ahve, mutta ei riitä ihan kokoa minulle vielä, että tuommoinen 25 sentin ahve olisiko tuo. Toisen sain tuosta pienemmän jo aikaisemmin, mutta ei tee tässä mitään älytöntä ainakaan isompaa ahventa ala. Vähän aikaa vielä kokeilen tästä ja lähdetään tuohon toiseen paikkaan. Tää tarvitsee tuulemaan sen verran, että pitää tuo toinen kamera laittaa. Siinä on mulla se tuulisuojalla oleva irtomikki, niin se ei niin pahasti siihen ota. Kylläpä sä tästä ois kalansa antanut, jos tässä olisi aamen tätä kuhoa. Niin. Mennään tuohon seuraavalle paikalle, katsotaan tuossa vähän viistoluottointia. Katsotaan miltä se paikka näyttää. Ja toivotaan, että sinä olisi kaloja, niin ei tarvitsisi koko aamua ehtiä. Tässä muutamana aamuna joutunut vähän ehtimään ja ei olekin löytynyt. Niin toivotaan, että tuo seuraava paikka olisi pikkusen parempi. Parempi onni niin olisi tuossa seuraavassa paikassa. Joo, ruvetapa tämmöisestä niepukasta kahtelemaan. Mä tiedän, että tässä on kivikko jossain. Pien kivikko. Siinä on semmonen 5 metriä vettä ja semmonen penkka kulukko siinä, niin voitetaan tästä vähän luottaa millä haravoimaan ja ehtimään missä kohdalla se tuolla näkyy kiviä vasemmalla. Muutamia. Siinä on tuolla kalojakin muutamia tuossa kiveen juurella. Mutta katsotaan olisiko tässä jotain semmoista niin sanotusti imeilyä paikkoa, mihinkä vois laittaa venneen parkkiin. Niin vasemmalla pikkusen kääntyy veneen nyt sivuutta, niin venyttää kuvua, mutta tuossa vasemmalla käällä sitä näkyys. Ai ei kun keikuttaa just poikittain tullaan. Tuossa vasemmalla sitä ois. Eihän siinä mennään hienoa tämän venneen johonkin kohtaan tähän ja katsotaan kaahtumaan löytyykö tästä joku semmonen hyvä paikka. Tuossa on tuo
hummipyöräti on valjastettu nyt tuohon ja loivinnään tästä nyt semmosen hyvän kohan etiin ja jotta on sillä pohjassa kiemurtaa, niin on hyvin. Mulla on jämäkkä kuhaatus. Saatko mä heti ottamassa? Nyt se tullu. Ei tullu. Tullu. Ei, se oli kyllä A. Äsken oli kuhaa kyllä tuo paksumpi viivu. Tuo oli A. Kyllä se ruppee tuulemaan. Ja tuulla on vielä vierestä suunnasta. Ei pitänyt tuulla tuolta suunnasta. Siellä on jotta. Kuhaahan se. Et ihan mitoille riittää. No varmaan toinenkin on tuossa. Porukalla tulivat. Mulla on tuossa 3 euroa kaukko ollut lisää, mutta siinä ei jäljellä ennen kuin yksi huorus. Nyt ollaan muuten siimojen kanssa aika solomus. Onhan se 4-5. Ei siinä mitään. Pannaan tuohon haavin sumppuun siitä ja kuhaa ja katsotaan sotko lissi. Johan rupes. Tuota ei tarvi ees mittellä. Johan rupes kuhaa räpyyttämään. Pilikki. Kuavasti se jymsähtää kyllä. Tää vaihtaa tuo jiki tuohon. Otta tuo koukku poikkeen tuosta. Kyllä se pyssy tuossa. Onpahan emäänellä nyt, niin nuo ei oo kyllä minun sormista nuo vereet. Onpahan emäänellä nyt niitä ruokakaloja tuus. Tavasta tuohon jikiin. Hän rikki tuo entinen. Tuossahan tuo ois. Panna vähän painamempi pieni. Pyssy tatsi. On pelikilläkin. Mä en ohi. Ohitemmän se. Joku vielä se siinä oli, mutta ei kelevannut tuokas. Ei keleppo täällä. Joo, nyt se lähti pois. Kyllä seuraava tuolla pohjassa. On rajuusti kyllä. Sieltähän se tullu. Kakski. Ei lykki. Vieralainen jiki. Ettäkö hileettä ollut? Kun katon tuota luottamen näyttöä koko ajan, sitten katon eteenpäin, niin kylläpä sääkkä, että kun tuossa viistossa vasemmalla, niin 2 metrin päässä tuo lokki yrittää kärkkyä minun kuhiin. Mene pois! Ei mennä siima pysyä suorassa, vene nyt tullut. Aika paksu. On vähän liian paksu. On paksu viiva. Huhhuh. On paksu viiva kyllä. Nyt sillä olisi tulla alempana. Siinä puntuma ahven kävi nousulla ja sitten oli tulla alempana oli kuhoa. Pikku kuhaa tullut. On pie. Voi. Ja perästä. Kaskee perästä tulisi hyvä kuha. Kaskee. Kalakukoon saas minusta. Siellä olisi hyvää kuhaa. Nyt olisi otettava kuhaa tulla alla. Katsotaan kereä. Ei sota kereä tässä, emä niin. Sota kereä tämän niin. Vai tulluko? Tullu.
Niinpä se irtoski. Heti kun vaihtoi tuo TB, niin sieltä rykäs. Katsottu. Aika hyvästi naputtaa kyllä pilikki. Kymppiraamaisen jikin laittaa, kun tuon jikipien, kun ei minkkinäköistä tuntumaa saa, kun tuulee pyörii tuon veneen niin paljon, että tuo on joku 40 oli se. Pyörii tuon veneen, tuulla on mitään niin paljon, että kunhan ei tulisi lähteä tästä paikasta. Toivottavasti kääntää tuon tuulen sinne, minkä se lupasikin, eli pohjoiseen. Silloin mua tässä selvittäisi vielä. Tullut niin vaahille, että en oikein tuota kerennyt tullu. Kaksikin kerralla. Ei tämä ei ota, se ottaa kyllä heti jos tuota on ottaaks. Panen sit hirvetä ärsyjikiä nyt. Ärsyväri, small fish. Katso pelas. Se täkyväkin pelasti nyt tuohon tos. Mä niistä tuo täkyy poikkeen tuosta pohjasta, kun ei se ole mitään selvää tästä näytöstä. Pikkunen. Tosi pikkunen. 10 senttiä pitkä kuha. Katsokaa mitä röyhkeä on tuo lokki. Nyt oikeesti kohta lyön vavaalla päähän, jos lähes siitä. Nyt on 10-senttinen hilee. Aika paksu kuha on tuolla pohjassa. Tullo. Kutoinen. Kato, väkisin tullaan tuohon haaville tuohon. Nyt häviä siitä. Pistetäpä vanha kunnon VB. Mulla on tässä pilikissä niin tässä on varmaan 3-5. Joo, 3-5 fluoro on ja sitten sitä sammoa fluoroa niin leikari tuossa ja tuommoinen tapsi. Tapsi, että ei kierrittele mä näet tuo. Siiu. Toivottavasti tuo tuuli nyt ei häirihettää hommoa liikko. Kuulis tuosta puhaisekin, jotta on selvä. Tuulla on aika kovaa. Joo, nyt on hyvä taako, hyvä aika pitti, niin pikkunen piirakan muistutus taako. Nää on suojella. Hyvästi naputtaa vielä tuo kuha. Mutta hyyty pikkusen sen alun jälkeen, niin ehkä tuulikin raahattuu vähän se. En tiedä, mutta vierestä suunnasta tuullut. Näytti pohjoistuulta ja tuullut etelästä. Melkein vastakkaista suunnasta tuullut. Mitä lupas? Pahin tuuli just tiellä. Ei nyt mitään, kyllä mä pärjää. 11 näytti puuskan pärjää silti. Ei siinä mitään. Pitää vähän leipää purastettu se. Pikku taukoja. Otko onkin mistä? Yhden tai kaksi kuhaa voisin tuosta vielä ottaa. Sitten en tiedä onko myöhäistä kokeilla ahminta. Mutta pitää mennä tuonne suojaan. Ahminta eteenpäin, jos meinaa kalastella. Kahtoo mitte se tässä vielä keksittää. Ai, kahtokaa miten nätisti. Vamu aarika sieltä ruppee nousemaan. Tuul haettua minun harrastusta. Ei ehkä näytä pahalta, mutta kyllä keekuttaa. En tiedä, pitäisikö minun siirittää pikkusen keoliksella veneettä sille, että saisin tyhjän ruuvun tuohon. Tyhjän ruuvun tuohon luottamme, niin olisi tuo veneepiliikki mielekkäämpää touhua. Silloin kun tyhjä ruutu on luottaamessa, niin silloin se on mukavaa, koska se kun tullaan, niin siellä sähtää. Mutta nyt kun siinä on tuota täkyä klukkoa ja tuota pikkukuhoa, niin koko ajan tuossa alla, niin
Se on vaikea erotella sitä pilikkiä. Se ei niin aggressiivisesti lyö. Lyö, kun se ei ole ainoa kohe sille kalalle. Neljä heittoa on heittynyt jokaisella heitellä tärppi. Mutta ne on näitä pieniä kuhia, ne kävi kopsuttelemassa vaan jikiä. Mulla on se hile siellä SF45. Tämä vois olla mitta. On hyvin. Mitenkin se ruvais vänkkeemmä? Mikä vapaa mulla on? Ahven vapaahan mulla on. Onko tämä edes kuva? En tiedä, kun ne on nähnyt vielä. Kato! On vähän paksumpi kuva. On! On niin vähän paksumpi kuva. Sinä mitä? Tuommoinen olisi mukava ollut pilikillä nostaa. Me nostettiin se nyt tällä vavalla. Elää, hyvä. Hyvä isä. Oh. Katsotaanpa tuota. Sehän on. 6 vitoon. Ihmekö se vähän panevampi olikin? Kuka olisi ollut tuohon pilikkiin, kun olisi jympsähtynyt tuomaan? Vähän karkeampi kuha. Alle 70 hyvästi männä emmäkseen. Ihan hyvällä omalla tunnolla. Varsinkin tieltä järveltä, jossa niitä ihan liikkuu. Sieltä pohjelin ja Sander ei ihan riitä tämän mitat mihinkään. Pohjelin ja Sander naputtaa aika hyvästi. Yksi heitto otetaan tuohon vielä ja nykään sen tuollaisen 5 metriä otan pikkusen syvempään tuota veneettä. Tosin tosiaan tyhjän näytön tuohon luottaan. Pakkas tämän, tuo täkyy pakkas nyt tähän kohti. Niin. Otetaan tuollainen tyhjä. Tyhjä näyttö tuohon, jos vaan nyt saataisiin tyhjä näyttö tuohon. Pie oli se. Minä tunnusin jo se, että se oli pien. Tuolla olisi pohjassa olisi paremmin tulotus pien. Tuo joka pohja jämöllettämä, niin se olisi parempi. No nyt. Mutta ei, siinä olisi otettu mitukka. Ei se ainakaan tämä kuhakka, niin ihan vaikka kuten näkyy, niin aika rajuusti on kuhoa tässä, mutta ei se ihan joka kerta lyö. Kyllä minä tiedän, että se osso on nyt tullut. Kyllä minä tiedän, että se osso on ollut aika nirso elukka. Tämä se ei riitä mitoille. Ei mitenkään. 40. Pinkki höyrästi. Tässä kun on vähän härdelliä aina silloin tällä, kun se itse sitä on tuossa mennessä, niin vene näyttää yleensä täältä. Vapoja on poikittaristi rastiin, pilikit roikkuu siellä ja haavi on tuossa ja kengät ja hikilaatikot ja pihit on sikisokit, vaan aina tämmöstä. Mä aina siivoon silloin täällä sitten kalastuksen temmellyksessä, niin siivoon vähän, että sattuu tai tarvii vähän tilloa. Niin. Mutta tuommoista se on, kaikki vehket ihan levällä aina. Niin on pilikilläkin, ne on ne jäällä ne kaikki pilikit ja rasit, kaikki ihan levällä sinä avana ympärillä, kun pikkusen kaloja sattuu suomaan. Sieltäkö tullaan seuraava potilas? Seuraava potilas! Tuleeko? Jää miettimään. Pien.
aivan luikku. Aivan luikero. Tuo mukava tärppi, kiitos tärpistä ja heippa. No, varmaan tuli pikku ahvinta tai jotain tuossa ihan älytön matto tähän, niin tähän etelän välille. Etelän välille ja odotella, että tyhjentyy tuo näyttö tuosta. Otin jo tuota veneettekin tuohon sivuumalle, mutta eihän tuo hyödyttynyt. Mennä tuo haavi tippuu, tuo minun sumppu tuosta. Jos yhtä lähtee liikkeelle, niin tätä muutamat heitot tuosta. Meni kyllä niinku, nyt meni juntturiin tämä paikka. Peti niinku ihan juntturiin juntturiin. Ei aina haettamällekään ennen. Tuossa olisi nyt pilikin alla tuolla pohjassa. Parempi. Mutta en minä nyt joo. Ihan junttuun veti tämän paikka. Mikähän liin? Veti niin turvan kiinni tuo kuhaa, että nyt niitä tuossa pelikillä on saattu suohattu tuosta vänneeltä. Pitääkö laittaa tämä poikki? Tyhjenti tuossa tuon näet. Oi oi, siinä oli hyvä imu. Hyvä imu oli siinä. No heittämällä nyt on taas ihan... Ainakin tuntuu, että olisi ainakin mitta. Ei joku tuupi. Ja siima poikki. Tuupinokka. Tuupinokka teki tyhmästi minun jikille. Nytkö se alakkaa? Sanoinko jotain tuossa aikaisemmin? Se voi olla, että se alakkaa nyt. Pannaanpa ahven kepakko reserviin tuohon ja otetaan tuosta niin kuhaa hyrrä ja tässä on vähän paksumpi fluori. SF4-5 tuosta. Leikki kuho. Heti ekalla haitella tällä hyrjäsetillä. Ai joku. Joo. Kylläpä kyllä. Kylläpä kyllä. Nytkö se alakka? Sitä ottaa alakko pojat. Katsotaanpa. Saanko seuraavalla haitella heti kalaa? Se vähän painavemman puntin, että en tiedä, onko siinä se salaisuus, että pitää olla vähän kevyempiä punttia, niin se pikkusen enemmän leijailu ja sitä myöten pikkusen enemmän kalastaa myös sitä pohjalinjuksessa on enemmän ilmassa. Kyllä keikuttu. On hulluna tää kyllä. En ihmettele yhtä, että suhtaako mitään kaloja suhtaisesti. No ei tullu. Ei tullu sillä heitolla kallalla. Ei voi joka heitolla sua. Vaikka aika herkullisen näköinen jiki onkin. Kyllä saa aika monta haittoa haittaa tässä aikalla. Tämä kyllä vaikuttaa vähän haavat. Lasta oipi väkisi. No. Vieläkään nähnyt mikä kala oli. Minnekä se lähti? Joku paksu kuva. Mukavan paksu kuha. Pitkälle 50 senttiä. Keskikoko on niinku ihan ok tuossa. Keskikoko on ihan hyvä. Hyvä, että antanut vähän jämäkämmän ja yksi on tämmönen ja mitäs muuta siellä on? Montako
Siinä on 4 kuhua. Nyt niitä on 5. Nyt niitä on 5. Mutta nyt ruppaa Markukselle olemaan sen verran kova nälkä. On nimittäin tullut tässä vähän... Tässä on ollut tätä hotaakkata niin sanotusti. Niin... Ai ai ai, nyt tuli sykeri kun en jarruttunut. Sykeri tuli. Hotaakkata on ollut niin... Nälkä painaa, niin kohta pitää vähän purasta piirakkata. Tuosta otettu vielä yksi heitto tuohon. Taaks tosi varovasti. Nämä vaikuttaa aika pikkulta. Tullaan aika suorilta. Onhan se mitta. Eihän sille maahan mitta. Kyllähän se mitta on. Otetaan vielä yksi kerta antaa. Otetaan nyt vielä yksi heitto tuohon kerta antaa. Sitten pieni tauko ja... Katsotaan miksi se männyy tämä homma. Siellä kävi jo lyömässä. Siimasta näkyy kun värähti siima. Tosi varovasti löi nuo kaikki kuhat mitä tuosta sain. Ai siinä kävi kaas. Siinä kyllä ois. En tee malta tosta taakkoa pitte, kun tuosta naputtaa. Tuosta perästä naputtaa. Ihan hyviä kuhia on pari tosta. Voi olla, että tästä voisi saada vaikka ihan oikeesti jämpäkän kuhaa. Otetaanpa tuosta jämpäkkä pilikille. Voi. Sinne karkas jämpäkkä kuho. Kävi tällä lailla. Fisherman friend, meni poikki. Mikähän Tokmoni. Tokmoni lerpulienek. Tokmoni lerpuman poikki. En tiedä, saattaa olla käyttäjä virhe, ihan pien käyttäjä virhe, kun... Päin tuosta puolesta välistä tuota kiinni. Tuota pelikkiä, että siinä mitta, kyllä mulla tällä pelikkiä riittää. Pannaanpa tuosta, niin kylmän viilesti siima poikki, noin. Sitten liitämme tämän edellisen tapsin tästä vaan. Tuohon ja kyllähän te tiedätte, että joku yksi oikea solomu olemassa ja se on unisolomu. 1, 2, 3, 4. Neljällä pyssyy tämmönen paksumpi fluoro ihan hyvästi. Noinikkästi ja ylimääräiset poikkeen tuonne ja onkin pyytämä. Mikä täältä tullut? Kato! Ahvena! Ui. Älähän ahven, sinä peset vapautteen. Nyt mulla on noita... On noita sun serkkuja on jonnin verran tossa. Serkkupoikia ja tyttöjä jonnin verran tossa, niin sinä peset kyllä nyt tällä kertaa vapautteen. Että... Joo, en tiedä mikä oli äsken, mutta oli oikeesti, nyt oli iso kala. Pikkusen aikaa oli kiinni, 2 sekuntia. Tuosta. Veti pyrstöstä vuoa, ehkä en tiedä saiko ne niille kokeilla. Mutta tota, oli iso kala. Painava kala oli kyllä. Sitä etiin, oliko se haaki vai kuhantu.
Tarpeistikään en osa sanoa kumpi oli, mutta... Sitä aika pitkän matkan piästä löytää tapintaa tullut haakihyppy. No niin, siellähän se näkyykin. Ja vaikka se on tullut aika iso haaki, se mikä oli äsken se tarppi. Mäkkä ihan mikkä. Ihan luikki ennen on. Joo, me kuulti 60 senttiä. Aika nätisti olis tuossa. Otetpas tohon venneen toiselle puolelle. Mutta irti, niin ei sotkeudu tohon pidikkiin. Joo, semmonen. Jees, kuhaa haepäs tästä patilta ja tuli pikku ahventa ihan älyttömästi tähän, niin tästä penkasta, niin mä lähden tuonne tuulen suojaan vähän ehtimään kalapaikkoja, että löytyisikö se teltta jonkunnäköistä kalapaikkoa, mutta eihän siinä mitään, kalathan mulla on jo tuossa, mutta lähtee taituroimaan tuossa alkossa, niin tuonne vähän suojasampaan paikka. Siipasin tuota veneettä vähän vittävällä tuijikipakki laittaa tuosta ja nostaa keollisia hyrskytellä aiottune suoja. No joo, eiköhän ne nuori. Montako siinä on? 4, 5, 6 kuhoa. Yksi on vähän jämpäkämpi ja yksi oli... Kaksi oli semmoista vähän jämpäkämpiä. Yksi on tuommoinen aika nätti 6-vitoinen. Tuossa on minun vileveetit ja ne rupeaa vetämään nuo villeksi. Katsotaan tuossa minkälaiset villet niistä irrottaa. Siinähän sitä on emänyttönen. Joo, pitää vähän roippeita siivota tuosta huuhdella tuota veneettiin. Just eilen pesin koko venne, mutta ei se haittaa. Se on semmoista. Tällattu kylmään tuohon pussiin ja kylmään ja lähtee tästä pihaa edelleen ehkä se muuta. Hyvä reissu, mukavia kuhajympsäksiä oli. Yksi oli ihan hyvä kuhaa ja pohjallinen kuhaksi 6-vitainen ihan hyvä. Ja pilikkiin jympsähteli mukavasti kanssani. Sillä lailla. Tämmönen reissu aamupisto. Pistokello on varmaan 7:50 vasta. 3-4 tuntia. Ja jees. Kerkkii tehdä kaikkea muutakin vielä tänä päivänä. Hyvä, kalat tuonne ja kotiin. Kiitos. Heippa.